Savon Sanomien juttu. Vanuvuoren näkötornista on näköjään saanut jengin liikkeelle. Mä en ole ikinä nähnyt täällä näin paljon autoja. Siellähän se torni jo häämöttää. Ei ku katsomaan. Tämä maisemahan on meille aika tuttu. Me on vuosia täällä käyty sienestämässä pääasiassa. Tää polku on merkattu näillä punaisilla nauhoilla ja tää on nyt varmaan se lyhin tie tonne tornille. Tässä on tuttua maisemaa. Tän verran on näkynyt. Ai tässäkään. Niin ja tuttu tallaaja tietysti tuossa. Tässä on ihan jyrkkä kohta. Tässäkin. Joo, no niin vielä. Eli tuossa on maastopyöräparkkeerattu. Me olemme astumassa luonnonsuojelualueelle ja sehän tarkoittaa sitä, että siellä nyt ei sitten juurikaan maastopyörillä mennä. Joo, eli nyt astutaan luonnonsuojelualueelle. Ikimetsä. Jaa, näyttäisi siltä, että kuuset on joutuneet antautumaan tuholaiselle. Peippo laulaa ja tässä antan tuholaisen käsialanäyte. Joo, aletaan lähestyä Ukkovanun huippua ja tässä on nyt tätä näköalaa ennen tornia. Hienot näköalat, jos jotain näkisi. Joo, tässä on nyt tää koko komeus, niin mennäänpä katsomaan. Toivottavasti siellä on viileä tuuli. Hän kaipaa viilennystä. No niin, tuonnehan me sitten yritämme mennä. Okei, tästä ollaan kiivetty joku taso. Vähän näkyy, mutta ei mitään ihmeitä vielä. Jatkamme kiipeämistä. Kyllä tänne kannattaa kavut. Joo, nyt ei puut peitä näkymään. Tuo on suunnilleen itäänpäin sitten. Muhjoseen päin. Mulla on iso pullo täällä. On hieno paikka. Niin, tästä vähän näkymää alas. Noin 20 metriä kai tää on korkea. Okei, no mikä se olisi se vaikutelma? No tämähän oli meille tuttu paikka, kun täällä sienessä ollaan käyty iät ajat. Mutta nyt kaikki näyttää erilaiselta, kun katsoo tältä yläilmoista. On päästy vähän levitoimaan, ei sienien voimalle. Ei. Jes, alas. Paluu tapahtuu nyt sitten pohjoista kohden, eli reittiä, joka on vaativa nousu tänne päin ainakin, mutta tämä ei ole ollenkaan niin ruuhkainen. Me mennään tätä myöten alas. No niin, laskeutuminen Ukkovanulta. Tämäkin on aika haasteellista, mutta kyllä tämä tästä vielä sujuu. Eli ei polvivamma sille niinkään? Ei. Ukkovanun jylhää seinää.